Vihdoin aurinkoa. Tänään on ollut aika vaihteleva tämä keli. On ollut pilvistä ja välillä paistaa ja kovin tuulista on myös. Ja heti kun paistaa aurinko, niin on jotenkin tosi keväisen oloista. Nyt on kuitenkin lämpötilat on plussan puolella, niin
Mut joo, täällä taas metsämökillä puuhailemassa. Keksin laittaa noita poronsarvia tuohon oraville järsittäviksi, kun ne on lojunut tuolla ties vaikka kuinka kauan. Ja niitä on tullut kerättyä aina tuolta pohjoisen vaellusreissuilta. Mutta että nyt menee ainakin hyötykäyttöön. Vähän oli hankala saada siihen seinään ja varsinkin kun en ole mikään hyvä naulaamaan. Olisi hyvä, jos olisi sellaisia uunmallisia kiinnikkeitä. En tiedä miksi niitä kutsutaan, mutta että ehkä voisin ostaa sellaisia ja laittaa vielä niillä kiinni. Että minä luulen, että jahka orava tuohon menee kiipeilemään, niin ei mene kauaa kun sarvet on maassa. Mutta että ihan hyvin niille nuo poronsarvet maistuvat, että tuossa mökin terassillakin on pari sarvea ollut kiinnitettynä. Mutta että aika hyvin ne on kyllä tosiaan järsitty. Ei ole paljoa jäljellä. Mutta että yhden sarven säästin. Tässä on 12 piikkiä, niin ajattelin, että se on sen verran komia, niin sen voisin pistää tuonne ihan vaikka mökin sisälle. Mutta oikeasti me on täällä tekemässä klapisavottaa. Aloitin jo eilen. Ja nyt tänään on jatkanut ja tarkoitus vielä jatkaa, että ajattelin, että jos saisi vielä nuo loput tuosta tänään tehtyä, niin sitten olisi kyllä aika hyvällä mallilla. Ja on tuolla puuvajassakin vielä ihan kivasti klapeja jäljellä, niin ei tässä nyt ainakaan mitään hätää ole. Linnut jo laulelee niin mukavasti, että ei se ole kuin hujaus, niin on taas kevät ja heti huomaa, että kun on vaan valosaa, niin energia on kyllä ihan eri tavalla. Vaikka toisaalta se nyt lupasi taas koviakin pakkasia ja varmaan lumisateitakin, mutta ei nyt sekään haittaa, että kivahan se on, jos vielä hiihtokelitkin saadaan. Tässähän on vasta kuitenkin helmikuu aluillaan, niin ihan hyvin vielä kelpaa lumeetkin. Mutta linnuista puhe. Joo, minulla on kyllä tosi iloisia uutisia tuolta naapurin palstalta. Varmaan muistatte, kun syksyllä se metsä tuli myyntiin ja itsekin siitä tarjouksen jätin. Mutta että joku teki sitten korkeamman tarjouksen ja siitä jäi sitten pieni pelko, että miten metsän käy, kun se on kuitenkin melkoisen luontoarvokas. Mutta tuli huomattua tuossa taannoin, että sinne meidän metsien rajalle on ilmestynyt tosi hieno varpuspöllön pönttö. Ja pidän sitä kyllä ehdottomana viestinä siitä, että tämä nykyinenkin metsänomistaja on halukas sen metsän säilyttämään sellaisenaan. Ainakin hyvin vahvasti vaikuttaa siltä. Ja se on kyllä niin suuren suuri ilo kaikkien näiden metsien, lintujen ja muiden otusten puolesta, että vanha metsä saa säilyä. Itse en ole kyllä nähnyt varpuspöllöä ennen täällä, mutta että toivottavasti sellainen nyt tänne tiensä löytää. Lehtopöllön olen nähnyt muutaman kerran. Ja itse asiassa tänä aamuna, kun olin tuolla kävelyllä, niin jokin isokokoinen, vaalea, viiruinen pöllö siitä lehahti viistosti suoraan eteen, kunnes sitten hävisi metsikköön. Mutta että en siinä ehtinyt muuta ajatella kuin, että olipas iso ja varmaan joko viirupöllö tai sitten lehtopöllö. Mutta että ne on kyllä aina niin hienoja kohtaamisia kyllä. Ja minullakin on ajatus, että jos laittaisi tuonne metsän toisen laitaan riistapellon
nurkille, niin lehtopöllölle pöntön. Punatulkut pitävät niin hassua ääntä. Mutta joo, tällaisia mukavia luontouutisia. Minä nyt jatkan tässä kevään tuntuisen päivän viettoa ja koitan saada nuo klapihommat tehtyä, niin pääsee sitten taas illalla lämmittämään saunaa. Avantokin on vielä ihan hyvässä kunnossa, että alkuun näytti, kun oli niin ollut näitä vesisateita, että nyt se on ihan tulven vallassa, mutta vielä se on ihan toimiva. Mutta että katsotaan, että pysyykö siinä koko talven vai pitääkö vielä jossain kohtaa tehdä uusi. Mut joo, tää oli nyt tällainen ilouutisten video. Kiitos tosi paljon kun katsoit tämän ja oikein ihanaa kevään odotusta kaikille ja nähdään taas pian.